Recording in progress. Kiva olla täällä. It's great to be here. Vähän aikaa katselen teitä pieni hetki I vaan. want to look at you for a moment. Paljon niin vanhoja kuin uusia kasvoja näen. I see familiar faces and new faces here. Jotkut kasvot on uusia vaan sen takia, että mä en muista kasvoja aina kauhean hyvin. Some faces are new because I don't have a very good memory, like what comes to faces of people. Mutta tänään mä haluaisin puhua vähän rukouksesta. Today I would like to speak about prayer. Ja jos haluat kääntää Raamattua, niin voit etsiä sieltä Efesolaiskirjeen 3. luvun. If you want to turn in your Bibles, you can turn to Ephesians 3. Miten sä rukoilet ihmisten puolesta? How do you pray for people? Onko se sellaista, että sä luet listaa läpi mielessäsi ihmisiä, joiden puolesta sä haluat rukoilla? Are you kind of going through a list of people in your mind that you could pray for? Vai onko sulla tiettyjä asioita, rukoilet ehkä ne talouden tai terveyden puolesta? Or maybe you pray for their finances or their health? Mä en usko, että on yhtä ainoa oikea tapaa rukoilla, I don't think there is only one right way to pray. koska rukous on keskustelua Jumalan kanssa. Because prayer is talking with God, discussion type Se on of joskus sitä, että interaction. me puhutaan, joskus sitä, että me pysähdytään kuuntelemaan. Sometimes we talk, sometimes we stop to listen. Mutta Efesolaiskirjeen 3. luvussa me nähdään jotain siitä, miten Paavali rukoili. But in Ephesians we can see something about how Paul prayed. Ja mä haluaisin tänään vähän teidän kanssa pohtia sitä, että mitä tämä Paavalin rukous voi tuoda meidän rukouselämään lisää. And we can ponder on what Paul's prayer can bring to our prayer lives. Efesolaiskirjeen 3. luku ja jakeesta 14 eteenpäin. So Ephesians 3, starting from verse 14. Tämän vuoksi minä notkistan polveni Isän edessä. For this reason I kneel before the Father. Paavali rukoili Jumalaa Isänä. Paul prayed to God as his Father. Ja tämä ajatus isyydestä on ihan painollinen tässä, koska seuraava jae sanoo näin. And this thought about the fatherhood is very important here because the next verse says something about Hänen, it. josta kaikki isyys taivaassa ja maan päällä saa nimensä. From whom every family in heaven and earth, or all fatherhood in heaven and on earth is named. Jumala on ikään kuin ideaali isä. God is an ideal father. Meillä on hyvin erilaisia isiä, kun on näinkin iso yleisö. In this audience we may have very different kinds of experiences about fathers. Jollakulla on ollut ehkä hyvin läheinen suhde isän kanssa ja voinut puhua isän kanssa ihan mistä vaan. One had a very close relationship with their father and with his father and they could talk about most anything. Ja jollakulla ehkä on sellainen suhde isään, että on tuntunut, että ei voinut puhua monista tärkeistä asioista. But somebody else may have had a relationship where you felt that you couldn't talk about many things. Riippumatta siitä, millainen sun isäsuhde on, Whatever your relationship with your father is, sä voit ajatella, että Jumala on se paras isä. you can think that God is the best father. Ja jos ajattelet tätä suhteessa rukoukseen, And if we think about it related to prayer, Jumalan eteen voi tulla ja kertoa ihan kaiken. you can come to God and tell everything to him. Jumala isänä on turvallinen kasvattaja. He's a safe parent. Ei tarvitse As pelätä, a miten father. hän reagoi. You don't have to be afraid of how he reacts. Tai jos sulla on jotain vaikeita asioita mielessä tai vaikeita kysymyksiä, Or if you have difficult issues in your mind or difficult questions, ei tarvitse pelätä, että Jumala jotenkin kauhistuisi ja jäisi ilman vastauksia. God will never be surprised or terrified and without an answer. Mikä oli Paavalin rukouksen sisältö? What was the content of Paul's prayer? Tässä on oikeastaan 3 asiaa, mitä Paavali rukoili. There are 3 things that Paul prayed about, Ja nämä liittyy toisiinsa. and they are linked together.
Katsotaan ensimmäistä niistä jakeessa 16. Let's look at the first one in verse 16. Rukoilen, että hän henkensä kautta suuren kirkkautensa mukaisesti antaisi teidän sisäisen ihmisenne vahvistua voimassa. I pray that according to the wealth of his glory, he will grant you to be strengthened with power through his spirit in the inner person. Paavali rukoilee sisäistä vahvistumista. Paul is praying for inner strengthening, Että meillä olisi sisäistä voimaa. that we would have inner strength. Tai Paavali rukoilee, että efesolaisilla olisi sisäistä voimaa, jos ollaan ihan Or he tarkkoja. is praying that the Ephesians would have inner strength. Voimaa tarvitaan siihen, että me kestetään elämän erilaisissa koetuksissa. We need strength to survive through different difficult tests in life, Jaksaa silloin, kun väsyttää, mennä eteenpäin. and to make it and to go forward when you're tired, Kun on lannistunut, when you are discouraged, että jaksaa nousta ylös. so that you cannot even get up. Se vahvistuminen, mitä Paavali rukoilee, on Pyhän Hengen kautta. And the strengthening that Paul is praying for through the Spirit. Me voidaan vahvistua through monenlaisista the asioista. And we can be strengthened in many ways. Mutta Paavali rukoili nimenomaan, että Pyhä Henki olisi vahvistamassa seurakuntaa. But Paul prayed that the Holy Spirit would strengthen this church Ja tämä on Jumalan suuren kirkkauden mukaisesti. according to the great glory of God. Jos me ajatellaan sitä Jumalan kunniaa, Jumalan suuruutta, If we think about God's glory and his greatness, kuinka rikas hän on antajana, how rich he is as a giver, niin Jumalalla on kyllä kykyä vahvistaa meitä. definitely God has power to strengthen us. Miksi se joskus sit tuntuu siltä, että se on vähän vaikea kokea? Why do we sometimes feel that it's hard to experience it? Ajattelee tällaista kielikuvaa, Think about this kielikuva, figure of speech. mikä? Figure of speech. Figure of speech. Mä en ikinä muista. Ajattelee, että sun sisäinen ihminen on niin kuin pullo. Think about your inner man as a bun. Bottle. Bottle, I heard bottle, Ja pullo. sitten ajattelee Bottle. tätä Jumalan kaikkea suuruutta, se on niin kuin valtameri. And if we think about God's greatness as an ocean, Ja sä yrität täyttää sitä pulloa siitä. and we are trying to fill the bottle with this water from the ocean, Mutta se ei täyty. but it's not filling up. Voi olla, että pullossa on korkki kiinni. Maybe the stopper is closed. Palataan näihin korkkeihin vähän myöhemmin. We will come back to these stoppers lately. Mutta Paavali rukoili, että tämä Jumala vahvistaisi Pyhän Hengen kautta ja sen suuren kirkkauden mukaan. But Paul prayed that he would strengthen them through his spirit and according to the wealth of his glory. Ja että se vahvistuminen olisi voimassa tässä jakeen lopussa. And so that the strengthening would Being power. be in power. Se vahvistuminen liittyy kykyyn, This strengthening has to do with an ability, ja siihen capability, voimaan tai jaksamiseen. and this strength or this resilience. Okei, tämä oli nyt se Paavalin rukouksen ensimmäinen osa. This was the first part of Paul's prayer. Ja se oli se, että efesolaiset vahvistuisi sisäisesti. And it was that the Ephesians would be strengthened in their
man. Sitten toinen kohta, Then the second part, jakeen 17 alkuosa. the beginning part of verse 17, Niin, että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissä. that Christ will dwell in your hearts through faith. Mulla käy joskus tälleen, kun mä luen Raamattua, niin sitten huomaan, että mä en aina lue niitä käännöksiä, joista mä saarnaan. What happened to me, as I read the Bible, I don't always read the translation that I preach from. Mulla on taipumusta lukea enemmän sitä alkukieltä. I usually read the original language. Huomaan, että on käännetty tässä niin, että. And it's translated differently here, that Christ, so that Christ. Onko se niin vai onko se niin, että tässä on kaksi erillistä pyyntöä? Liittyykö nämä tällä tavalla? Are there two different requests here, or are they linked together with this that, so that? Tai mikä näiden kahden suhde on? Or what is the relationship between these two requests? Palataan siihenkin vähän myöhemmin. We will come to it afterwards. Katsotaan nyt ensin näitä erikseen näitä pyyntöjä. Let's look at these two requests separately first. Paavali rukoili, että Kristus asuisi uskon kautta seurakuntalaisten sydämissä. Paul prayed that Christ would dwell in their hearts through faith. Joskus tätä, että Kristus asuu jonkun sydämessä, niin käytetään kuvana ihmisen uskoon tulosta tai pelastuksesta, mutta Paavali ei tee niin. Sometimes when we talk about Christ dwelling in somebody's heart, it's about salvation, becoming first to faith, but Paul doesn't do it. Paavali rukoilee jo uskossa olevien seurakuntalaisten puolesta, että Kristus asuisi heidän sydämissään. But Paul is praying for the people in the church who already are saved, that Christ would dwell in their hearts. Mitä se tarkoittaa, että Kristus asuu sydämessä? What does it mean that Christ dwells in one's heart? Oikeastaan voisi kääntää jopa asettuisi asumaan. You could translate it that he would find a home there. Ajattele sun sydäntä nyt kuvannollisesti kotina. If you think about your heart as a home, tuleeko Kristus sinne vain kylään? Will Christ only visit there? Vai asuuko hän siellä? Or does he live there? Ja jos hän asuu siellä, niin kokeeko hän olonsa kotoisaksi? And if he lives there, does he feel himself cozy there? Jos sä kutsut jonkun kylään, If you invite somebody to your house, niin hän ehkä istuu olohuoneessa. maybe he's sitting in the living room, Mutta sä voisit ehkä vähän yllättyä, jos hän menee tonkimaan sun komeroita. but you might be surprised if he's going to your closet to try to find something. Mutta jos perheenjäsen menee jonnekin komeroon, niin se ei ole niin yllättävää. But it's not very surprising if a family member goes there. Onko Kristus meidän sydämessä sellainen, jolle me näytetään vain tiettyjä osia meidän elämästä? Do we only show some parts of our lives to Christ who is in our hearts? Onko niin, että hän kokee olonsa kotoisaksi vain siellä olohuoneessa tai keittiössä? Does he only feel himself cozy in the living room or in the kitchen? Ja sitten jos hän menee jonnekin kaapin viereen ja katsoo, mikä kauhea pölykasa täällä. But if he goes to like next to a closet, he's like, oh, how much dust there is. Tai avaa kaapin ovea ja katsoo, tää ihan täynnä roskaa. Or he opens the door of the closet, it's full of rubbish. Vai kokeeko hän olevansa kotona? Or does he feel at home? Ja mahdollisesti auttaa viemään ne roskat ulos. And maybe he will help you to take the trash out. Tämä Kristus asuisi teidän sydämessään tapahtuu uskon kautta. But this Christ dwelling in our hearts happens through faith. Se on sitä kautta, että me luotetaan häneen. We trust him.
Annetaan hänen johtaa meidän elämää. Let's allow him to lead in our lives. Se luottamus on meidän sitoutumisen perusta. And the trust is the basis for our commitment. Eli jos me ei olla sitoutuneita, If we are not committed, me jäädään vajaaksi siitä, mitä Jumala haluaisi meille antaa. we will lack in something that God wants to give to us. Sitten se kolmas rukouksen sisältö tässä And the third part of this content alkaa jakeesta 17 keskeltä starts in the last part of verse 17 ja sisältää myöskin jakeen 18 ja miksei 19kin. and continues in 18 and 19. Mä luen tämän nyt ja kommentoin sitten sen jälkeen. I will read it first. Rukoilen, että te rakkauteen juurtuneena ja perustuneena voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mitä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Because you have been rooted and grounded in love, you will be able to comprehend with all the saints what is the breadth and the length and height and depth, and thus to know the love of Christ that surpasses knowledge, so that you will be filled up to all the fullness of God. Jos meidän kristillinen elämä tai meidän elämä ylipäänsä kaiken kaikkiaan on juurtunut rakkauteen, If our lives are grounded in love, niin taas näitä Paavalin metaforia. Kasvitkin vetää sitä elämää ja vettä, elämän ravinteita juurillaan. this is a metaphor again that even plants draw the water with their roots from the ground. Jos me ammennetaan elämään siitä rakkaudesta, mitä me voidaan kokea, minkä kohteena me ollaan, If we draw our lives from this love that we are objects of, niin se auttaa meitä käsittämään nämä ulottuvuudet, mistä Paavali puhuu. it helps us to understand all these dimensions of love that Paul is talking about here. Ja Paavali vaihtaa taas metaforaa ei ainoastaan juurtuneena, vaan myös perustuneena. Tässä puhutaan rakennuksesta. And here he changes the metaphor and he's talking about grounded. It's talking about a building now. Mä teen sitä, että me voidaan olla seurakuntana juurtuneena, perustuneita rakkauteen, niin rakkauden kohteena kuin rakastavana yhteisönä. As a church, we can be both rooted and grounded in love. We can be the object of this love and also a community, a loving community. Ja Paavali rukoili tätä, että nämä efesolaiset vois kaikkien pyhien kanssa käsittää. And Paul is praying that the Ephesians would be able to comprehend with all the saints, Tai niin kuin toisten kanssa yhdessä. with the others, together. Ja siinä tulee tällainen yhteisöllinen oppiminen, yhteisöllinen Jumalan tunteminen. What is? It's like collective learning, collective knowing of God. Mitä nämä ulottuvuudet on? And what are these dimensions? Mä ajattelen jotain tämän tyyppistä. I think it's something like this. Leveys. Breadth. Jumalan rakkaus on niin leveä, että me ei päästä kiertämään sen ympäri. It's so broad that we cannot go around it. Sä et ole liian paha, sä et ole liian epäonnistunut. You are not too bad. You're not too much of a loser type of thing. Pituus. And length. Riippumatta siitä, miten pitkään sä elät ja minne sä meet, Jumalan rakkaus kantaa läpi sun elämän. However long you will live and wherever you go, God's love will carry you through your life. Jumalan rakkaus ei lopu kesken. It will not Run out. run out. Korkeus. And height.
Mahtaisiko tämä ehkä puhua vaikka korkeasta laadusta? Mistä? Korkeasta laadusta. It could be high quality. Jumalan rakkaudessa ei ole mitään kätkettyä pahaa, ei mitään sellaista väärää. There is no hidden thing, no wrong thing in God's love. Entäs syvyys? How about depth? Jumalan rakkaus on niin syvää. God's love is so deep. Ehkä se puhuu siitä, kuinka voimakasta se on. It speaks about how powerful it is. No, tämä oli mun tulkinta näistä metaforista. En väitä, This että was se on my interpretation of these metaphors. 100% alkuperäinen, mutta I don't know if it's 100% original. Mutta Paavali jatkaa oppii tuntemaan Kristuksen rakkauden, on kaikkea tietoa ylempänä. And he continues his prayer, and thus to know the love of Christ that surpasses knowledge. Ja kun me tunnetaan Kristuksen rakkaus, When we know the love of Christ, sanotaan, näin te tulette täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. it says, you will be filled up to all the fullness of God. Eli mikä täyttää meidän tyhjää elämää? What fills up our empty lives? Se on se Jumalan täyteys. It's God's fullness. Ja niin, millä tavalla se elämä on tyhjää sitten ilman tätä? In what ways are our lives empty without this? Puuttuu se tietynlainen käsitys Jumalan ehdottomasta rakkaudesta ja meistä sen kohteena. We are lacking this understanding of God's perfect love and that we are the object of that love. Se hyväksyntä ja se arvo, minkä se antaa meille. The acceptance and the value it gives to us. Myöskin ilman sellaista todellista tarkoitusta ja merkitystä meidän elämälle. Without a real meaning for our lives. Ja voisi sanoa näin, että jos me ei ymmärretä Kristuksen rakkautta, niin me yritetään kelvata, me etsitään korvikkeita. If we don't understand the love of Christ, we are trying to look for substitutes. Sitten me täytetään meidän elämää korvikkeilla. And we fill up our lives with these substitutes. Kristus ei koe oloaan kovin kotoisaksi meidän sydämessä. And Christ doesn't feel himself at home in our hearts. Ja me ollaan sisäisesti heikkoja. And we are weak in our inner person. Ja tästä me tullaan nyt siihen korkkiin tai tulppaan. And now we are coming back to that stopper. Me tiedetään joskus Jumalan rakkaus, mutta ei me tunneta sitä. Sometimes we know about the love of Christ, but we don't really know it experientially. Ja me saatetaan osata kuvata se teologisesti oikein hienoilla sanoilla. We may describe it with beautiful words theologically, Ja ne tuntuu niin tyhjiltä. but then we feel so empty. Joskus me ollaan niin kuin se pullo, jossa on tulppa päällä. Sometimes we are like that bottle where the stopper is closed. Miten me päästään eteenpäin? How can we go forward? Paavali rukoili tässä. Paul was praying here. Joskus rukous on hyvä asia siinä tilanteessa tehdä. Sometimes prayer is what is needed in that situation. Hiljentyminen. Quieting down. Ehkä se, että kohtaa niitä vaikeita tunteita. Maybe just facing these difficult emotions Keskustelee Jumalan kanssa. and talking with God. Joissakin tilanteissa voi olla, että joku sielunhoito tai terapia voi auttaa. Sometimes counseling or therapy may help. Mutta joka tapauksessa mä uskon, että se on hyvä välillä pysähtyä ja hiljentyä Jumalan edessä ja etsiä, että Jumalan apua sen tulpan kanssa. But it's good to quiet down before God and look for help with that stopper. Paavali rukoili tässä efesolaisten puolesta. Paul was praying for the Ephesians here.
Ja me voidaan ajatella itseämme vähän niin kuin näin efesolaisina, että hei, me voimme vastata tähän rukoukseen tällä tavalla. And we can imagine that we are these Ephesians, and we can say that I can respond to this prayer in this way. Me voimme pyrkiä kasvamaan tässä Jumalan täyteydestä. Jumala täyttää mun elämän. That I can grow in this fullness of God and ask that God would fill up my life. Että mä voisin vahvistua sisäisesti. So that I can be strengthened inwardly. Että Kristus voisi asettua asumaan mun elämään ja kokea olonsa kotoisaksi. That Christ could dwell in my heart and feel himself at home. Että mä voisin luottaa häneen niin paljon, että mulla olisi läheinen yhteys häneen. That I could trust him so much that I would have a very intimate relationship with him. Että mä voisin ymmärtää hänen rakkautensa. That I could understand his love. Ehkä se joskus menee käänteisessä järjestyksessä. Maybe it goes the other way around sometimes. Että kun me opitaan tuntemaan sitä Kristuksen rakkautta, That when we learn to know the love of Christ, me aletaan luottaa häneen. and then we start to trust him. Ja sitten Kristuksen on hyvä kotoisa olo meidän sydämessä. And then Christ feels at home in our hearts. Hän asettuu asumaan sinne. And he comes in and stays there. Ja sitten me löydetään sisäistä voimaa. And we can find inner strength. Ja miten me voidaan tehdä, että me kasvettaisiin tässä? What can we do so we could grow in this? Mulla on muutama ajatus. I have a few thoughts. Yksi on rukous, mikä tässä One nousee is of esiin. course prayer that it spoke about here. Ja osana rukousta myöskin pohtiminen. And also Contemplation. contemplation as a part of prayer. Joskus rukous on sitä, että me pohditaan asioita, etsitään Jumalan mieltä. Sometimes prayer is contemplating and looking for God's mind, Kiitollisuus on searching. auttaa meitä usein. And thankfulness most often helps us. Se auttaa meitä arvostamaan sitä rakkautta, mitä me tiedetään ja mihin me uskotaan. Gratitude helps us to appreciate the love that we know about and that we believe in. Rakastamalla toisia And by loving other people, opitaan jotain rakkauden luonteesta. we learn something about the nature of love. Melkein veikkaan, että ne teistä, jotka on vanhempia, I would say that those of you who are parents, te olette saattanut ehkä oppia jotain rakkauden luonteesta, kun te olette ajatellut teidän omia lapsia. you may have learned something about the nature of love when you think about your children. Mutta ei sun tarvitse olla vanhempi, että sä voit rakastaa toisia. But you don't have to be a parent to love others. Sitten myöskin se, että on osa rakastavaa yhteisöä. Then being a part of a loving community, Keskinäinen rakkaus ja kokemus siitä mutual love and experience of that opettaa meille paljon. teaches us a lot. Mutta sitten myöskin Paavali rukoili efesolaisten puolesta tässä. But also Paul was praying for the Ephesians here. Kun me rukoillaan toinen toistemme puolesta, When we pray for each other, niin me kasvetaan meidän ymmärryksen Jumalan rakkaudesta meidän omalla kohdalla. we are growing in our understanding of God's love in our own lives. Niin, että rakastaessaan saa. Because when you love, you also receive. Tämä antaessaan saa periaate. Like the same as if you give to somebody, you also receive something. Kun me rukoillaan toisten puolesta, When we pray for others, jos me rukoillaan toisten ihmisten hengellisen kasvun puolesta, if we pray for spiritual growth of other people, niin se on ainakin yksi tärkeä rukouksen laji. it's at least one important type of a prayer. Rukoillaan sisäistä vahvistumista. If we pray for their inner strengthening, Rukoillaan, että Kristus asettuisi asumaan heidän sydämeensä. that Christ would dwell in their hearts, Ja että he ymmärtäisivät Kristuksen rakkauden. and that they would understand the love of Christ. Jumala haluaa täyttää sun elämän. God wants to fill up your life. Ja Paavalin rukous opettaa joitakin yksityiskohtia siitä. And Paul's prayer
teaches us some details. Kun me tuetaan toisten kasvua, When we support those who are growing niin rukoilemalla kuin joskus myöskin tekemällä, by praying or doing something, niin se tukee meidän omaa kasvua. it also supports our own growth Ja samoin sen toisen ihmisen kasvua and also the growth of the other person ja meidän kasvua Jumalan pyhien yhteisönä. and our growth as the community of the saints. Ja näin Jumalan läsnäolo ilmenee enemmän meidän keskuudessamme. And that's how God's presence is more and more expressed among us. Joten rukoillaan. So let's pray. Joo, Isä, mä pyydän, että sä vahvistat tätä seurakuntaa sisäisesti. Father, I ask you to strengthen this church inwardly. Mä rukoilen, että Kristus asuisi tämän seurakunnan keskellä hyvin selkeästi ja And I pray that Christ would dwell in this church. että täällä voisi vallita sellainen valtava luottamus Kristusta kohtaan. That there could be great trust in Christ. Ja valtava ymmärrys siitä, minkälainen rakkaus Kristuksella on meitä And a kohtaan. great understanding about what kind of love Christ has to us. Ja että me kaikki voitaisiin vaan tulla niin osalliseksi siitä, millä sä haluat, Isä, täyttää meidän elämää. So we could all be partaking in what you want to fill us up with. Se ehdoton hyväksyntä ja se tarkoitus, mitä sä annat meidän elämään. The unconditional acceptance and the purpose for our lives. Ja pyydän myöskin, että sä opetat meitä elämään läheisessä rukoussuhteessa sinuun. And we also ask you that we could have this close prayer fellowship with you. Amen. Amen.